Joo. Oikein sympaattinen oranssi elokuva. Mitähän siinä ymmärtänytkään. Mutta se oli erittäin sympaattinen elokuva. Ihan konkreettisesti siinä kohtas vanha ja nuori, vanhuus ja nuoruus. Vanhuus teki tilaa nuoruudelle. Se mikä siinä teki sen levottomaksi, mä en tiedä kuuluuko asiaa, mutta siinä oli hurjan räikeät värit. Ne oli katsojalle kauhean raskaat niin, että siitä tuli vähän niin kuin kova siitä tarinasta, joka olisi voinut olla varsin pehmeä. Kivat värit siinä oli. Se oli ihan siisti se taivas siellä taustalla. Olisiko sitten jatkunut sillä, että se Patu olisi heittänyt sen pallon pojille. Ehkä aina yli. Tai sitten ei. Näytti jotenkin kummalliselta se yksi kohta, kun se yhdeltä katosi vartaloisiin kokonaan. Pää jäi siihen. Mutta se jäi kyllä auki sillä tavalla, että kun tähän loppuun tuli tämä aita. Ja näiden poikien jalat yhtä aikaa ilmestyi sinne aidan alle, ikään kuin he olisivat ehkä halunneet kuitenkin kutsua tätä miestä sinne pallokentälle pelaamaan. Jotenkin ikään kuin käden ojennus sieltä nuorten puolelta niin kohti tätä vanhaa miestä. Pikku hulikaani lauma, jota yleensä kerrostaloissa asuu, joka ei huolehdi mistään jäljestään. Pojilla oli jalkkismatsi menossa ja pappa katteli sieltä kauhuissaan, kun piha menee pilalle ja piti huolta, että sen jälkeen kun pojat oli saatu häädettyä pihalta muualle, niin oli rakennuttanut siihen aidan. Vanha aktiivi jalkapalloilija. Nykyisin jo yli ikämiestaso ylittänyt vaari, niin tekee kuitenkin uudelle jalkapallon sukupolvelle tämmöistä kenttää. Se, että ehkä ne lapset pelas varmaan, että jalkapalloa. Sitten siinä oli joku ihme tämmönen aurasysteemi, en tiedä, onko se joku kyntäauran perä. Niin. Sitten mitäs siellä sitten vielä? Sitä mä sitä vanhaa miestä mä en ymmärtänyt ollenkaan, että se mun mielestä ei kuulunut ollenkaan tähän systeemiin. Ja sitten se, jos tämä nimi oli ikkuna, niin minkä takia se, mitä ikkuna se sitten oli? Kyllä mä näkisin, että se vanhus jäi viljelemään sitä palloa. Vanhus viljelee sitä palloa, sitä pallopeliä, mitä hän on itsekin nuoruudessaan niin on aikoinaan harrastanut ja sitten niin voisin nähdä pojat sieltä aidan takaa niin katsomassa pallon kasvua, eli itsensä kasvua, pelin muuttumista. Ai kauhea! Tämä on ihan hirveä! No, en mä tiedä. Mulla tuli mieleen niin kuin ihmisen elämänkaari ja se niin kuin jotenkin sit, ja työ. Niin kuin siitä tuli hirveästi mieleen, niin kuin toi siinä vaiheessa ainakin, kun toi tuli toi ihme ääespeni tosta toi, niin sit niin kuin mulla ainakin tuli niin kuin jotain kaikki elämän ristiriitaisuuksia mieleen, niin kuin just kaikki nyt koe-eut sun muut, tiedäksä siitä sellainen aika jännä. Tuli mieleen, että se jalkapallo voisi olla esimerkiksi maapallon metafora. Siinä oli tällaisia maanviljelykseen ja muuhun viittaavia assosiaatioita tuli näistä vaoista. Maapallon metafora siinä mielessä, että yhtä potkittu ja välineellinen asia. Toisaalta sitä palloa näkyy siinä aika vähän, että se jatko voisi olla jotain semmoista, että siitä pallosta tulisikin subjekti, että se lähtisi menemään omiin menojaan ja ottaisi ohjat käsiinsä. Ei ne ainakaan mitään pahaa siinä tehdä, mun mielestä. Ei niillä yhtään riitaa kuitenkaan tullut. No niin, hän sai sitten sen puutarhansa niin kauniiseen kuntoon ja haravoituun, niin sitten ne ilkeät, hälisevät nuoret pojat niin potkas pallon siihen hänen puutarhalleen. Ja
epäilen, että se mies ei ainakaan hyväsin tykännyt, vaan se lausui muutaman valikoidun sanan siitä, että hänen työnsä tultiin niin häiritsemään ja rikkomaan. Ja sen jälkeen ilmeisesti se heitti, tai jos se on hyväkuntoinen mies, niin se potkasi sen pallon pirun kauas. Niin. Pojat ei saa sitten hänen haravan jälkeen, kato, kun hän laittoi, niin se on kuin Hakelperin kurre, kun haravoitti, niin ei siitä saanut sitten enää mennä ja juosta ja tehdä jälkeen häpisti tuota pallon piiloon. Niin, se on. Sitten on maailman sivu tehty. Se päänkarun muijakki oli. Elomaskakin oli piruheija, kun se pallo meni sinne, niin sitä ei saanut ikään. Jollei tuo Olliset heittänyt välillä hänen poikas. Heitti karulta kanssa. Kumpienkin osapuolien pitää arvostaa toisia, eikä ajatella, että toi on ihan kalkkis. Tai sitten vanhempi ajatella, että no, noiden nuoret on ihan vastuuttomia, että kun ei niinku, ettei lähdetä niinku polkemaan kumpikaan toisiaan. Et kyllä mä niinku tämän niinku ymmärsin semmoisen sanoman siinä. Tämä vanha mies tässä edustaa kuolemaa, joka rauhassa tässä nyt sit odottaa, että koska hänen aikansa on lähtenyt noutamaan joku näistä leikkivistä pojista. Pojat jäi siihen aidan taakse katsomaan, ilmeisestikin pallo karkasi aidan toiselle puolelle johonkin vaaralliseen paikkaan ja joku pojista lähtee sitten pallon perässä ja noutaa sen pallon, jolloin tulee tämän herra kuoleman aika tehdä tehtävänsä. Tämä on semmoinen jokaisen äidin ikuinen painajaisu, niin että mitä lapsille leikkiessä sattuu. No yksi pena Räsäsen Jarin semmoinen vihollinen. Sitä se on heittänyt kivellä päähän. Niin, markkinoilta ostettiin myös pierrospreitä. Sä asuu kerrostalossa, niin mentiin sinne ylös ja tuhkittiin sen postilaatikossa sitä pierrospreit sisälle sinne taloon. Sitten lähdettiin karkuun, niin kyllä se varmaan siellä haisi jonkun verran. No ehkä semmonen, että se vanha mies voisi tappaa ne pojat sen haravan kanssa, koska musta vähän tuntuisi, että ne pojat yritti ärsyttää sitä pappaa tai jotain. Mitä yrittäisi ihan haravoida pois ne kokonaan sitten? Jos ne pojat vaan tulee uudestaan kiusaamaan sitä. Sillä vanhuksella oli ihan hiki ottalla niin kuin siis niistä omista niin kuin rauhallisista askareista jo. Niin kyllä mun mielestä se on ihan tämmöinen niin kuin sen tason konflikti, että miten tällaisessa nuoruuden kiihkeässä sykkeessä joku kasvava vanhus, joka pysyy niin kuin mukana. Jääkö ne ja niin kuin kuka jää jalkoihin sitten. Et esimerkiksi tänä syksynä omat lapset, tai syyskesällä omat lapset olivat leikkimässä piilosta tytöt kavereittensa kanssa, niin naapurin keskeytti lasten leikit sanomalla, että te saatte kyllä leikkiä tässä pihalla, jos te haravoitte sen jälkeen omat jälkenne, koska juostessa jää jälkiä hietikkoon. Muistan tämmöisen tapauksen, pelattiin pesäpalloa ja sitten hyvä tämmöinen pelaaja, niin hän löi vähän kovaa ja se meni tarhaikkunasta sisään ja sitten meidän piti murtautua tänne tarhaan, että me saadaan se pallo pois, koska me ei jätetä sit todistusaineistoa ja siitä tulikin sit varsinainen show. Jos meillä on pallo, joka on siinä haravan vieressä, niin se tuntuu heti kaipaavan aina selityksen siihen, että miten se tuli siihen ja mitä sille tapahtuu. Mutta että meri tuo porsaita rantaan, niin kuin se tuo ajopuita. Ja silloin kun ne on siinä rannalla, niin ne vaan on siinä. Niillä ei ole historiaa. Ja se on se kaikkein hieno, mikä kaikessa haparissa on. Se on vaan päätynyt siihen, niin kuin se vanha mies on päätynyt siihen, missä se on. Ja niin se pallo on samalla tavalla päätynyt siihen haravan juureen. Se selitys on meidän, se on aina jälkikäteinen tapa yrittää selittää, että miten se meni. Saadaan joku järki siihen, mikä itse asiassa koskaan ei ole niin kuin lineaarista ja järkevää. Mä muistan kyllä semmoisen, että mä olin aika pieni, se ei kyllä mihinkään pelaamiseen liittynyt mitenkään. Mä olin mun enoluon ja siellä pihalla niin kuin kasvoi jotain semmoisia kukkia. Sitten me mentiin yhden mun kaverin kanssa niin kuin poimimaan niitä. Sitten kävi ilmi, että naapuri oli niin kuin vartavasti istuttanut ja se oli kyllä aika raivona sen.